Amiga, però lei non muore o della palla? Para no. Cos'è? Vieni qui, guarda. Let's go racing in the storm. 45 seconds to start. Go to your start position. Thirty seconds to start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. At the bridge. They lost the bridge. Over. Coppa. Thank you.
Kisa puoliväli. Jesse johtaa Harri. Viisi sekuntia Jessen perässä. Välimaatti pelotettu 6 sekuntia Harri perässä. Vetäjääni kierroksella. Jääni vankkeli. Ja tänne sanoo ihan kohtaan. Kuskööni vallattihan. Jääni. So, 6 minutes standing, Jeske, Perlu, Harri, Veta, Dan, Ustre. Perlu is 1 lap behind Jeske. Then Harri is
10 minutes to start. Yeah.
5 minutes to start. Four minutes to start.